tasaisestihan siinä mentiin ja lopussa peli ratkesi. Että kaveri oli tuon verran parempi ainakin maalipaikoissa ja eihän siinä auta mikään. Pahaltahan se tuntuu hävitä tuolleen peli. Että ihan hyvin taisteltu ja taistelutta johtoon päästiin jopa ja ei vaan pystytty pitää sitä sitten. Että sieltä maalit tehdään ja kaveri käytti sitä kliseettä aika tehokkaasti hyväksi tällä kertaa. Ja sitten kotijoukkue Joni Petri, 109 minuuttia 44 sekuntia oli Jokipoika maali koskemattomana ja sitten siellä soi, mutta lopussa Jokipojat käänti peli. Minkälaisia ajatuksia? Joo, no totta kai pitää enempää pisteitä ei voi pelistä saada, mitä me nyt saatiin, että sille on tosi tyytyväinen, mutta se oikeastaan tapa ja vähän niin kuin miten me yritettiin valmistaa itsemme tähän peliin, niin mun mielestä Hokki oli nälkäisempi joukkue ja sen kaksi erää. Ja tehtiin vähän Seppäsestä liian niin kuin sen työ vähän liian helpoksi, että siellä oli aika vähän niin kuin oltiin niin kuin mukavuusalueella itse asiassa kaksi erää. Pyörittiin vähän niin kuin ulkopuolella ja ei menty ihan ytimeen. Ja sehän tuollainen huippumaalivahti, mikä heillä on, niin sehän nauttii semmoisesta tilanteesta, että näkee kiekon koko ajan. Ja sitten kolmanterään saatiin vähän enemmän sitä trafiikkiä sinne hänen maalilleen. Ja sitten saatiin siitä ihan hyvät maalit. Että totta kai, onko meillä nyt 4 peliä mennyt 5 maalia omiin, niin sehän on erittäin hyvä, että maalivahtipeli tänään oli Kotkaniemi loistava ja niin kuin oli heidänkin maalivahti, että kaksi hyvää veskaria vastakkain ja kyllä meillä tosi paljon jäi parannettavaa, ja, mutta sehän tässä on niin kuin tavallaan se valmentajan näkökulmasta niin siisti fiilis, että ei voi koskaan olla tyytyväinen, että tästä parannetaan ja viikonloppu lähdetään sitten Tampere-Turku reissuun ja kyllä me kokonaisuutena meidän homman on niin kuin parannuttava ja pelaajat sen tietää ihan samalla tavalla kuin minäkin. Että ei siinä mitään, mutta kauttaaltaan niin totta kai tosi ylpeä 3 pinnasta. Kiitos.